Kanye West -tarina, joka tässä viime aikoina on rakentanut itse itsensä, ollut todella kupaisaa seurattavaa. Hyvin mielenkiintoista on se, että nyt hyvin laajasti ihmiset ovat asettuneet Kanye Westiä vastaan, vaikka ihan pari viikkoa sitten hän oli arvokonservatiivien kovasti rakastama. Kanye Westiin liitettiin sananvapautta ja Kanye Westiin liitettiin kaikkia tällaisia hyviä juttuja. Ja miksipäs ei olisi, koska kun me mietitään tätä hyvin lyhyttä historiaa, niin me voidaan huomata, että hei, Kanye Westin tarina koostuu siitä, että miten hän niin sanotusti Trump-pilleröityy. Jos me katsotaan tätä hänen kehitystä, niin hän on nimenomaan Trump-pilleröitynyt. Ja nyt kun hän sitten oli siinä Alex Jonesin ohjelmassa, niin hän lähinnä sanoi semmoisia asioita, joita kaikki muutkin puhuvat, mutta ilman kiertoilmauksia. Ja ennen kaikkea samanlaisella rakenteella, jolloin meidän täytyy kysyä sekin, että jos ne kiertoilmaukset on relevantteja, niin silloin se tarkoittaa sitä, että me välitetään lähinnä siitä, että keihin nämä tämmöiset sortorakenteet kohdistuu, eikä siitä, että miten ne sortorakenteet on. Ja puhun nimenomaan argumenttirakenteista, koska moni pahastuu, jos ruvetaan puhumaan yhteiskunnallisista rakenteista, vaikka nämä luonnollisesti liittyvät jossain määrin yhteen. Eli kristitytkin ymmärtävät, että laki noudattaa ideologiaa ja meillä on sen takia kristilliset arvot ja Suomen laki on kristillinen laki ja mitä muuta tällaista asiaa sitten on tultu kuultua aikana. Ja kun me mietitään, mitä Kanye West tosiaan on sanonut ja tehnyt, niin hän on ollut äärimmäisen arvokonservatiivinen. Että hänellä on näitä yhteiskuvia jonkun Candicen kanssa ja sitten hän on silleen, että White Lives Matter ja sitten kaikki kopit on silleen, että jee, tää on ihan parasta ikinä, että niinku trigger the libs lol. Ja Tim Poolet oli ihan sitä mieltä, että Kanyesta on presidenttiainesta ja muuta. Ja oikeastaan se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että meillä aina opetetaan sitä väitettä, että natsit on itse asiassa vasemmistoa, koska ne on niin voimakkaasti sosialismia, koska siinä nimessä on kansallissosialismi, jossa on sosialismi. Ja tämä on tavallaan se analyysikyky, johon nämä ihmiset yltää ja ei yhtään pitemmälle. Tahallaan tai vahingossa. Joko niillä ei ole kykyjä tai ne haluaa valehdella poliittisten agendojen vuoksi. Minulle on ihan yksi ja sama. Mulla ei tule tavallaan armoa, ei kyvyttömille eikä haluuttomille. Mä en välitä, ne eivät ole minun aikani arvoisia. Ja se, mikä tässä Kanyen vierailussa on mielenkiintoista, on nimenomaan se, että hänen mielipiteensä eivät itse asiassa ole käytännössä muuttuneet. Ja se on vaan se, että hän mainitsee ääneen muutaman avainsanan. Eli sen sijaan, että hän olisi suuri syvällinen yhteiskunta-ajattelija mallin Jordan Peterson, joka puhuu kulttuurimarksismista, niin hän puhuu suoraan juutalaisista. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen asia, koska tämä tavallaan kertoo just siitä, että me sallitaan tämmöinen natsityylinen retoriikka sellaisenaan, kun se kohdistuu erilaisiin ihmisiin kuin mihin Hitler kohdisti sen. Ja tämä tavallaan kertoo just sen, että jotkut on parempia ja huonompia ihmisiä ja tavallaan semmoinen piilohierarkia siellä takana on oltava, jotta arvokonservatiivi ylipäätään voi sanoa, että heidän kulttuurimarksismia koskemat argumenttinsa ovat millään tavalla eriäviä niistä, mitä natsit heitti juutalaisista ennen kuin aloittivat holokaustin. Niiden on pakko. Ja sen takia ei ole tavallaan mikään ihme, että se kulttuuribolshevismi rakenne löytyy niiden omista argumenteista sellaisenaan. Eli siinä voi olla jopa ihan suora tämmöinen aatehistoriallinen yhteiskin, by the way. Mutta Kanye Westillä ongelmana on se, että hän on unhinged. Hän on täydellisen rehellinen. Eli käytännössä hän on mielenterveysongelmainen ja hän sanoo suoraan sen, mitä hän ajattelee ilman mitään kiertoilmauksia. Ja tästä seuraa ongelmia, koska kun hän kohtaa esimerkiksi Alex Jonesin, joka taas on sitten puhtaasti grifter, niin sen tavallaan näkyy, että kun se on siinä vieraana, niin Alex Jonesilla on sellaisia vaikeita ilmeitä siinä ja hän yrittää tarjota niitä valkopesuargumentteja suoraan siihen
yhteyteen, että ethän sinä tarkoita tätä, vaan sinä tarkoitat näitä juttuja ja muuta. Ja Kanye West sanoo vaan suoraan, ei, mennään suoraan siihen mun hulluuteen. Elikkä käytännössä kaikki ne yritykset, joita normaalisti on tarjottu tämmösiä, että jos tuollainen lipsahdus tulee, niin siellä on ollut valmis koneisto, joka on tuottanut näitä tekosyitä. Niin niitä olisi käytetty, jos se Kanye West olisi ymmärtänyt pitää turpansa kiinni siinä vaiheessa, kun niitä tekosyitä tarjotaan, että on niin kuin bad PR. Ja sen takia tämä huono PR menee nyt täysin niin kuin armotta läpi. Mutta tämä nyt tavallaan näyttää sen, että Kanye West on hyvä esimerkki siitä, että miten sä voit niin kuin Trump-pilleröityä ja Trump-pilleröityä. Ja sit tavallaan sä oot vaan Trump-pilleröitynyt riittävästi siihen ytimään, niin sit sä ootkin ihan karvan päässä natsia. Ja tavallaan se kysymys on enemmän siitä, että mitä kiertoilmaisuja sä käytät tai et käytä, kuin siitä, että mitä mieltä sä oot. Ja se on erittäin selkeästi esiin nousevaa sieltä Scanny-tapauksessa. Ja tätä on ihan mielenkiintoista ja hyvä kontekstoida. Meillähän on klassista ranskalaista valistusviisautta, jossa arvostetaan sananvapautta semmoisella minusta ihan kätevällä tavalla, jossa sanotaan, että hän vihaa niitä asioita, mitä mieltä ihmiset ovat, mutta on valmis kuolemaan sen puolesta, että nämä ihmiset saavat sen sanoa. Ja tämä on muutakin kuin iskulause, eli tämä on mun nähdäkseni semmoinen litmustesti, jonka avulla pystytään jossain määrin katsomaan sitä, että kuinka joku oikeasti kannattaa sananvapautta sen sijaan, että vaan hyve signaloi sananvapaudesta. Nimittäin aina kun me kuunnellaan sitä, että arvokonservatiivi puhuu sananvapaudesta, siitä, että joku syrjäytyy ja muuta, niin se ei kohdistu random ihmisiin, vaan on aina malliin niin kuin inseleitä tai natseja tai jotain muuta vastaavaa, kun taas sitten vasemmistolainen ideologia halutaan usein peilata jonkun semmoisen yleistermin kuin homosaatio alle, jolloin esimerkiksi jos televisiossa on liikaa sillä silmällä tyyppisiä ohjelmia, niin ne täytyy sensuroida, koska se on homosaatio, tästä on liikaa. Tai vaihtoehtoisesti, no kaikki muukin tämmönen. Elikkä mun mielestä on tosi omituista itse asiassa kuunnella näitä puheita siitä, missä vasemmisto yrittää sensuroida jotain, koska vasemmisto lähinnä boikotoi asioita. Kun taas sitten, no oikeistokonservatiivit on koko mun elämän ajan pyrkinyt kieltämään niin elokuvia, pelejä kuin, niin kuin ihan koko sitä peliformaattia, JNE, että meillä on ehkä unohtunut se, koska ne ei ole onnistunut näissä näiden sensuuriyrityksissä Sweet-kirjasarjan jälkeen. Ja siinäkin niillä tuli niin paljon PR-tappioita, että ne oli selkeä vähän varovaisia, että ei, me vaan aikaan saatiin tämä teollisuus tekemään tämän sensuuripäätöksen ihan omillaan. Se vaan jotenkin niin kuin on seurausta niistä niiden ideologisista rummutuksista. Mutta me ei pakotettu yhtään mitään kehenkään, me vaan pistettiin poliittista painetta sinne ja kappas näin sattui tapahtumaan. Jännä! Yhtään eivät ole sensuristeja ja nämä ei mitään kausaalista yhteyttä ei ole etenkään, kun muistetaan, että noin se on tehty aina aikaisemmin. Ja se on toiminut. Mutta meillä on Noidan käsikirjasta lähtien kaikki tämmöiset kuuluisat klassikko kirjat yritetty Suomessa sensuroida konservatiivien toimesta. Ja se tavallaan näkyy, että meillä niin kuin halutaan hyvin laajasti itse asiassa kieltää asioita just sen takia, että se antaa väärää viestiä. Ja näitä on niin kuin loputtomasti. Homosaatio on vaan hauska, koska se on niin hupsu sana. Cringe ja kaikki pysyy mukana, jos mä otan jonkun tällaisen modernimman termin tähän yhteyteen, niin siitä syntyy riitaa, että hei, eihän. Mutta ne on, kun sä katsot niitä, niin ne on kategorisoivia sanoja, jotka haluaa kieltää malliin tietyn sisältöisen argumentaation kokonaan sisällöstä ja sen yksityiskohdista riippumatta. Että se on se, miten arvokonservatiivit hoitaa sen, että ne haluaa tavallaan myydä sen vasemmistolaisen sisällön jonkinnäköiseksi transagendaksi tai muuksi vastaavaksi aivopesuksi, joka on puhdasta pahuutta ja sitä pitää sitten säädellä erittäin voimakkaasti. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska me huomataan, että ne puolustaa aina tämmöistä sanotaan scum of earth mieluummin kuin yhtään mitään, mikä on edes lievästi liberaalia. Ja sitten jos me nähdään, että on joku tämmöinen skiista, niin normaali arvokonservatiivi saattaa ehkä mahdollisesti oman päänsä sisällä olla sitä mieltä, että hei, sananvapaus näilläkin. Mutta se ei koskaan konkretisoidu. Ja tässä mielessä on todellakin relevanttia huomata, että ovatko nämä ihmiset
valmiita nousemaan rahille puolustamaan niitä, jotka on niiden poliittisia vihollisia. Mun on helppo sanoa tämä, koska multa esimerkiksi löytyy aika vähän Antifa-videoita, mutta kaikissa niissä videoissa, missä mä puhun Antifasta, niin mä käytän Antifaa joko siinä, että se on se semmonen liioteltu olkinukke, mitä nähdään joka paikassa, missä saattaa olla totuuden siemen, mutta se on vähän samanlainen kuin se, että roolipelaajat on saatanan palvojia. Kai siellä yksi tai kaksi saattoi seassa ollakin, kuka tietää, mutta niin kuin se kokonaisuus, että kaikki roolipelaajat on saatanan palvoja, on tavallaan se ongelma. Tämä roolipelaaminen on riskissä, se on vaara niin kuin ilmiönä näiden muutamien saatanan palvojen kautta. Niin mä haluan luoda vaan sen analogian tavallaan tähän. Tai sitten vaihtoehtoisesti mä oon ihan suoraan nähnyt, että hei, tässä on Antifa, tässä on Antifa niin sellainen opas, jotenka mä olen lukenut, ja mähän olin tosi Antifa-vastainen siinä videossa. Eli tässä näkyy tavallaan se, että mä tutustun mun kanssa erimielisten aineistoon, ja sit mä kritisoin niitä. Ja vaikka ne tavallaan on semmoisia, että meillä on yhteinen vihollinen, niin mä moitin niitä, mutta en mä silti ole lähtenyt sensuroimaan Antifa. Think about it. Elikkä mä kykenen olemaan semmoisia ihmisiä vastaan, jotka on tavallaan niin kuin poliittisesti minun poliittisia vihollisia, niin vastaan tai jopa minun poliittisia vihollisia. Ja mä pystyn rakentamaan siitä huolimatta tällaista. Mutta tätä vastaavaa ei tapahdu arvokonservatiiveilla eikä kristityillä oikeastaan ikinä. Ja mulla oli semmoinen klassikko haaste kreationista aikana, kun ne sanoi, että on niin kovasti uskonnonvapauden ja muun vastaavan perään. Niin mä asetin niille haasteet, että antakaa mulle semmoinen ihminen, joka on semmoinen, että se on asettunut muita kristittyjä vastaan puolustamaan ateisteja ja evolutionisteja näissä kismoissa. Ja mähän sain semmoisia ideoita, missä esimerkiksi oltiin sympaattisia uskontojen uhreja kohtaan, jotta voidaan paremmin julistaa Jumalan sana. Eli tässä tavallaan näkyy se, että se ideologian tuuttaus oli se näkökulma tässäkin. Eli ne eivät missään tapauksessa olleet puolustamassa oikeutta tuutata sitä ateismia. You know my point. Elikkä tässä niin kuin näkyy just se, että se semmonen olen valmis kuolemaan sen puolesta, että saat sanoa sen askel puuttuu. Jopa niin, että kun tätä asiaa yrittää nostaa esiin, niin sitä pointtia joko ei ymmärretä tai suostuta ymmärtämään minkäänlaisella rautalangalla. Ne sen tehtävän annon löydä kristitty, joka puolustaa ateisteja ja ateismia ja evolutionisteja tai evolutionismia toisia kristittyjä vastaan, jotka ovat hyökänneet tätä tahoa vastaan. Etsi minulle tällainen toimija. Niin ne yrittää löytää, hei, se on niin hyvä debatoija, William Lane Craig, jolta löytyy semmoisia sanontoja malliin, että älkää kuunnelko ateisteja, että hän kuuntelee, että se on hänen hommansa, että ne ansoittavat sen pelin sillä tavalla, että tyhmempi lankea ja voi vahingossa kääntyä ateistiksi. Jää tämä kaveri, joka ei todellakaan ikinä ole puolustanut yhtään ainutta ateistia yhtään missään. Nämä vääristelyt hyvin eksplisiittiseen ja yksinkertaiseen tehtävään antoon kertoi siitä, miten syvälle nämä asiat meni, ja mullehan osa sanoikin, että hei, ehkä se puute johtuu siitä, että ne on niin ujoja monet, että niiltä puuttuu sosiaalinen rohkeus käydä toista uskonveljeä vastaan tai jotain tällaista. Okei, okay. Ihan mielenkiintoinen ajatus. Mutta jotenkin, no siis, mä oon saanut useampia tappouhkauksia, että mihin se sosiaalinen ujous katoo siinä vaiheessa, kun pitää uhata evolutionisti henkeä ja terveyttä. Et missä se sosiaalinen ujous kollektiivisesti näkyy noissa tapauksissa? There is something very fishy here. Ja mä en suoraan sanoen sen takia lähde ihan hirveästi luottamusta nostamaan näihin tahoihin, niin kuin ollenkaan. Koska me tiedetään tavallaan se pohja ja perusta tälle. Ja tässä tietenkin joku voi heittää sitä, että itse oot ja kaikkea muuta. Odotankin sitä, se kuuluu asiaan. Se on vaan ihan mielenkiintoista, että tosiaan se ajatus siitä, että polarisaatio onnistuu, vaan jos on kaksi riiteliä samalla tavalla kuin riita vaatii kaksi osapuolta, niin näin toimii ainoastaan normaaleissa sosiaalisissa suhteissa. Epänormaaleissa sosiaalisissa suhteissa on ihan tavallista, että toinen puoli esimerkiksi on joku sanotaan bipolaari, jolla sattuu olemaan joku rajatila ja se rupeaa kikkailemaan, koska se näkee sen todellisuuden jonain, mitä se ei ole. Ja se voi sitten ruveta lietsomaan, tai siellä voi olla joku sosiopaatti, joka rupeaa niinku tekemään erinäköisiä tämmöisiä kaasulamputuksia ja muita vastaavia kommervenkkejä niin, että
se riita rakennetaan vaikka väkisin. Ja tämä ei ole mitenkään niin kuin poikkeuksellista, ja samalla tavalla tämä poliittinen keskustelu ei yhtään ole tervettä. Ja me tiedetään se, että tavallaan siinä on kaksi osapuolta, josta toiset syyttää toisiin ties miksi. Ja toiset sitten taas ei tee mitään tai ole mitään, ja niin sinne on rakennettu tällaisia moraalipaniikkeja, jossa tavallaan ollaan kauhistuneita siitä, että joka paikassa on saatanan palvojia ja jotain muuta tämmöistä vastaavaa. Sitä niin kuin haetaan pienimmästä mahdollisesta vihjeestä. Ja siinä ongelmana on se, että psykologisesti hän tapahtuu sillä, että sulle esitetään faktoja asioista ja sitten sulla iskostetaan muistiin, että hei, koko ajan tapahtuu näitä juttuja. Ja sen jälkeen sä rupeat näkemään saatanan palvojia joka paikassa, koska se on se sun muisti, joka muistaa, että hei, mä oon tuoreesti kuullut tällaisesta ja tällaisesta keissistä. Ja silloin se, että sulle on koko ajan tuotettu tätä tietynlaista materiaalia tästä tietystä näkökulmasta, niin se yleisyys tavallaan hukkuu ja sitten sulla on vaan se, että heitä on helppo muistaa. Ja näin esimerkiksi aikanaan kauhistuttiin siitä, kun teinit söi näitä Tidepodeja, eli tämmöisiä pesuainepulverijuttuja, koska se oli joku nettihaaste. Ja se oli todellinen nettihaaste, johon kuoli kaiken kaikkiaan 8 ihmistä. Mutta samanaikaisesti näihin pesupulverijuttuihin kuolee tuhansia ihmisiä joka vuosi, ja enemmistö niistä on pieniä lapsia, jotka luulee, että ne on karkkia, ja sitten vanhuksia ja dementikkoja, jotka no, mahdollisesti luulee, että se on karkkia, tai sitten ne haluaa tappaa itsensä tai jotain. Ja tämä on tavallaan se, miten niitä oikeasti niinku käytetään, ja se 8 on semmoinen minimaalinen. Ja tavallaan siitä huolimatta nämä Tidepodin syövät haasteteinit oli se, mistä koko maa kauhistui hyvin dramaattisesti ja näkyy, että tähän täytyy puuttua. Selkeästi siinä ei ollut mittakaavat oikein niin kuin hallinnassa. Ja nämä on tämmöisiä hyvin mielenkiintoisia kysymyksiä tavallaan, koska se demonstroi just sitä, että kun asia on tuoreesti muistissa, niin se helposti nostetaan. Jokuhan tähän sanoi, että Tuomo, you are seeing persons everywhere. Like, kind of yeah. Ja tämä on tosi relevantti asia, koska tässä täytyy tosiaankin muistaa, että kyllä, kun joku lyö sinua, niin sinä lyöt sitä takaisin, se kutsutaan itsepuolustukseksi. Ja tämä osittain on se, miten polarisaatio toimii oikeasti. Eli kun sua syytetään saatanan palvojaksi, niin sitten sä rupeat tuottamaan materiaalia, missä sä ensin esimerkiksi puolustat itseäsi, että hei, tämä saatanan palvonta-ilmiö ei ole tosi. Sitten kun se ei toimi, ja ihmiset päinvastoin lähtee hyökkäämään sua vastaan entistä vahvemmin, koska sinä mustamaalaat hyvät kristilliset yhteisöt siitä, mitä ne tekee, niin se joudut tietysti koventamaan otteita, koska jos sä saat uhkauksia, niin sun täytyy ruveta kantaa panssaria julkisilla paikoilla ja kaikkea tämmöistä, mikä on mulla ihan standardia, ei siinä mitään. Siihen tottuu. Ja elämä on semmonen, että se polarisaatio tavallaan tapahtuu tähän, ja sit tietysti kun toinen koventaa kierroksia, niin sit ne hyökkäjätkin koventaa kierroksia, koska ne kevyemmät kierrokset ei enää toimi. Ja sitä se johtaa vaan niin kuin pahaan. Mutta samanaikaisesti ainakin toistaiseksi on havaittavissa, että tämä polarisaatio on siis tilastojen mukaan epäsuhteellista, eli toinen puoli polarisoituu huomattavasti enemmän kuin toinen, ja sen lisäksi on myöskin polarisoituneempaa kuin se toinen puoli. Eli sekä määrä että trendi samassa puolessa on tällä hetkellä epäsymmetrisesti niin, että esimerkiksi koppilaiset on paljon pahempia tässä. Ja se näkyy. Eli tässä tuoreesti nimittäin viitattiin siihen, että onko ihmiset niinku huomannut, miten kaikki tämmöiset natsitoimijat, niin ne identifioituu GOPin alle ja rupeavat puolustamaan tämmöisiä GOP-tähtiä ja muuta tällaista. Eli toisin sanoen kaikki natsit ovat GOPisteja. Ja tämä aikaan sai hyvin mielenkiintoisia keskusteluja, joissa oli tavallaan kaksi suuntaa. Ensimmäinen yritti palauttaa sitä lähettäjälle selittää, että oletteko miettineet, että pedofiilit on liberaaleja. Mutta tässä tietysti ongelmana on se, että meillä on näitä tällaisia kuuluisia konservatiivisia tahoja, kuten esimerkiksi katolinen kirkko, jossa on ollut pedofiiliskandaaleja. Eli meillä on konkreettisia esimerkkejä, jossa meillä on konservatiivisia pedofiileja, jolloin kaikki pedofiilit eivät ole demokraatteja. Simple as that. Jos väitteenä taas on se, että käytännössä kaikki natsit on, niin sä et oikein niitä poikkeuksia rupea löytämään. Ja se on erittäin kuvaava, koska tavallaan tää kertoo siitä, että sä yrität sanoa jotain takaisin, mutta se ei ole niinku yhtä faktuaalinen. Eli toinen perustuu tosiasioihin ja toinen perustuu ei mihinkään. Ja vielä pahempaa on se, että hirvittävän yleisesti nähtiin, että hei, kaikki
demokraatit on groomereita, koska se argumentaatio tavallaan menee sillä lailla, että jos on vaikka joku transagenda, niin se transagenda on groomausta. Ja ainut tapa, jolla sä puolustat groomausta, on se, että sä itse olet groomeri. Ja tää on tavallaan se logiikka ja rakenne, jolla on luotu se ajatus, jossa siis se näkemys ei ole vaan se, että kaikki pedofiilit on demokraatteja, vaan se, että kaikki demokraatit on pedofiileja. Ja tää on tavallaan se, että kun tää rakenne on tämmönen, niin ei tavallaan mikään ihme, että ne olettaa, että kaikki kohtelee niitä samalla tavalla kuin ne itse kohtelee muita. Elikkä se argumentti siitä, että väitätkö sinä, että kaikki konservatiivit ovat natseja, se on niin tavallinen. Sun täytyy kysyä, että mitä projisointia ton heiton takana on? Kun yleisesti ottaen Libit nimenomaan hokee sitä, että kaikki äärioikeistolaiset on esimerkiksi tiettyjen poliittisten puolueiden takana hyvin avoimesti. Ja samalla tavalla ne voi sanoa, että suurin osa tällaisten hyvin näkyvien konservatiivisten tähtien argumentit ovat natsitalkinpointteja. Mikä on siis eri asia sanoa, että ne on natseja. On ihan osuvaa sanoa, että hei, kaikki noiden talkinpointit on semmosia, että niistä löytyy erittäin voimakas analogi natseilta, piste. Ja se on oikeasti mielenkiintoinen asia, että miten näitä väännetään ja tulkitaan. Se johtuu just siitä, että miten nämä ihmiset itse ajattelee. Elikkä se leimaaminen siitä, että hei, tähän transagendaan liittyy riski, niin se on niillä vaan maski siitä, että ne oikeasti haluaa sanoa, että kaikki noista on noita. Ja sinä ajattelee, että kaikki muut käyttää niitä samoja kiertoilmauksia, mitä ne itse käyttää. Ja siinä unohtuu se, että kiertoilmauksia käytetään sen takia, että jos sä sanot niitä asioita suoraan, niin siitä tulee ongelmia. Mutta jos globaalisti ihan kaikki koko aika kannattaa tiettyjä juttuja, niin silloin se mäskin putoaminen ei ole mikään ongelma. Ja silloin jos kaikki tekisi niin, niin se ei toimisi. Me ei tarvita sitä koko maskausjärjestelmää. Eli se maski vaatii just sen, että se on epäsymmetrinen se tilanne. Ja sen takia se havainto ihan empiirisesti ja suoraan niin kuin sosiologisesti, miten siinä nyt empiriaa voidaan liittää siinä suhteessa, missä nyt sosiologiassa ikinä pystytään kausaalisuhteita missään yhteydessä liittämään yhtään mihinkään, niin siinä yhteydessä niin on ihan yhtä perusteltua kuin Jordan Petersonin nämä yhteiskuntateoriat, niin aivan yhtä faktoihin sidotusti voidaan sanoa, että hei, me nähdään, että ketkä on polarisoituneempia ja ketkä polarisoituu nopeammin. Ja samanaikaisesti ne havaitusti koko ajan käyttää tällaista maskin järjestelmää, missä ne tavallaan sanoo asioita ja sitten sitä muotoillaan semmoisilla tavoilla, jotka on niin kuin kiertoilmauksia, että kaikki tietää, mitä ne tarkoittaa, mutta sitä ei vaan sanota suoraan, koska siitä tulee huonoa mainetta. Ja sitten tavallaan toinen puoli taas argumentoi ilman näitä maskeja. Ja se tavallaan on se ironinen juttu, että jos meillä on nyt joku Kanye West, joka on maskeerattuna puhumassa omalla nimellään Infowarsissa, niin hänellä on fyysinen maski, mutta sen sijaan hänellä ei ole minkäännäköistä tämmöistä filtteriä, joka tavallaan tilannettajuisesti sanoisi, että jee, pidä turpas kiinni. Ja siinä mielessä hänen fyysisen ja mentaalisen maskin lukumäärä yhteensä on täsmälleen sama kuin Alex Jonesilla. Ja tämä on tämmöinen ilmiö, joka on varmasti laajempikin.